Frame-hallilla. No Elina Myllymäki tässä, terve. Sä olit tainnut tuolta Frameriltä päin soitella mulle äsken. Joo, kyllä. Nopeasti kollega tuossa tosiaan kertoi, että soittelit johonkin lehtijuttuun liittyen, oliks näin? Joo, on. Tai siis tällaista tekstimuotoista artikkelia tässä vaiheessa, siis tosiaan työstän valtakunnalliseen mediaan. Se meidän ajatus oli tavallaan palauttaa taas mieleen nämä niin kuin tärkeät asiat, koska kriisiviestintä on semmoinen aihealue, jota varten tavallaan se valmistautuminen täytyy tehdä siis etukäteen tietämättä, milloin sitä voi tarvitsee vai, tai ikinä tarvitseeko sitä. Tämmöinen harjoitus toimii parhaiten niin, että kun sitä luulee tositilanteeksi, niin toimii kuten toimisi tositilanteessa. Eli se itse reflektio on paljon parempi, että kun tietää olevansa harjoituksessa, niin silloin välttämättä ei ota sitä ihan niin tosissaan. Tai saattaa toimia niin sanotusti vähän paremmin, jos tietää olevansa harjoituksessa, kuin siinä, mikä sitten todellinen hässäkkä on. Ja ajattelen, että mä nopeasti tässä ennen seuraavaa palaveria soitan, ja että ymmärrän vähän lisää, jos pystyn tarkemmin palaamaan sulle tuossa kahden aikaa, kun vapaudun. Onko se liian myöhäinen, niin sopiiko silloin sulle jutella tämän? Simulaation tavallaan koko ideakin oli se, että kun siellä on ne jokapäiväiset murheet koko ajan taustalla tai jokapäiväiset työtehtävät koko ajan taustalla, mitä pitää hoitaa eteenpäin ja niiden kanssa pitää pystyä elämään samanaikaisesti, kun on kriisi päällä. Siis puhuttu, että deadline olisi tänään kello 18. Joo. Että olisi huomenna tosiaan aamusta sitten menossa julki. Joo. Me haluttiin myöskin testata sitä, että kuinka nopeasti meillä porukka tajuaa sen, että hei, meillä on muuten kriisi päällä. Jos vaan saadaan Samu noin vapaaksi iltapäiväksi, niin totta kai Samu voi sitten yhtä lailla niin kuin kommentoimassa. Mullahan oli tosi jännittävää, kun mä olin tosiaan tämän niin kuin yllätyssimulaation ajan mukamas poissa pelistä, eli en voinut ottaa osaa tämän niin kuin ongelman ratkaisemiseen, ja sain koko ajan sitten niin kuin etänä seurata, että miten meidän johtoryhmä työskentelee, ja miten he lähestyy ongelmaa, ja minkälaisia ja toimenpiteet he tekee. Ja me ollaan pahoillaan, niin me ollaan vähän juksattu sua nyt tänä aamuna. Haistakaa! We are quite sorry. Sorry guys. But you've been tricked. And I'm suddenly quite okay to speak. So feels case either. Vittää. Kaikki tykkäs siitä sillä tavalla, että se oli tosi opettavainen. Ja sen jälkeen tuli tietynlainen varmuus siitä, että jos meillä kriisi tulee päälle joku päivä, niin me pärjätään sen kanssa. Mun mielestä on hämmästyttävä, kuinka vähän yritykset harjoittelee tämmöisiä tilanteita siihen nähden, kuinka isoja vaikutuksia niillä on ja kuinka hyödyllisiä ja hyviä tämmöiset harjoitukset on. Että, ja sitten lopulta eihän ne vaadi ihan kauheasti aikaa eikä rahaa. Että tämähän on niin kuin aika halpa henkivakuutus yritykselle. Että mun mielestä lähtökohtaisesti näitä pitäisi harjoitella enemmän niin suomalaisissa yrityksissä.